Ollaan menty semmoista 48 solmua, 340 kilsaa. Kuinka sulla oli housta alhaalla? Toi kansipoika. Ollaan aikuisia ihmisiä, me ei kuvata mitään vitun videoa. Nyt ollaan matkalla tosiaan Wernerin uuden veneen neitsyt matkalle. No niin, Vertsun 1/8 omistaman veneen neitsyt matkalle, joka me ajetaan tänään Turkuun. Ja nyt me tankataan, ettei käy huonosti. No on tää aika pikku tahti. No joo, on se pienin tässä. Eli jos ei vielä tullut selväksi, niin Terhi 480 lähtee neitsyt matkalle kohti Turkua. Meillä on matkassa mukana Lettu. Vastuuton opas, mutta entinen vuokraveneen kuljettaja. Sekä Markus, jolla ei ole kokemusta mistään, paitsi dickpikkeen lähettelystä tuntemattomille naisille. Ja Werneri, kapteeni. Woo! Ei! Se on mukavaa. Tulko päin. Tyynimeri. No niin, se tarkoittaa sitä, että mä en saa mitään kontenttia, te ette pääse YouTubeen, pojat. Te pääsette Italiassa sit. Kään. Mä slurraan, niin mä voin päästä. Ei, kyllä. Kyllä mä haluan tästä tehdä, tästä tulee hyvää toi näin. Viking Race vastaan ja ajaa meidän yli. siitä aallosta, niin me kastutaan. No sit se on sama kuin me mentäis Linnanmäelle ja mentäis Tukkijokeen. Ja näin pahaa aavistamattomat merenkävijät ratsastavat neitsyt Terhiä. Autuaan tietämättöminä edessä odottavista vaaroista. Uimatalaa tässä on 0,7. 0,7. Se on kyllä niinku järkyttävää, miten täällä ei edes näe pohjaa silti. Koko ajan Kuinka kertaa mä voin tehdä videoaikan tällä? No mä lasken. Counteri. Mä pistän counteri siihen. Miksi tossa on ajettu suojatiekyltti? Se, en mä tiedä, se on joku karimerkki. Sitten pysty kävelemään. Ryhmä kokeneita merikarhuja hakee lainan plotterilla varustetun tabletin helpottamaan kartalla pysymistä Endeavorilla. Matka jatkukoon kohti Santerin saarta. Kuinka pitkä matka Santomökillä on? Pystyykö se laskemaan sen vai? Se pitäisi silloin piirtää se silloin viivoittaa. Tallentaako se ne reitit? Meidän päälle tallentaa. Kukahan meistä näyttää niitä kapteenilta? Aume. Ai sieltä tuli. Nyt ollaan semmosessa kohdassa, mistä löytyy paljon uutisiakin Riihniemen jälkeen, että tää paikka pitäisi olla tosi vaarallinen ja iso aallokko. Mä tiedän, kenet mä näytän. Mikä se on se Michael? Nyt on mitään huutoja nyt. Nyt täällä on kiusallista, mä vaan treenaan täällä. Jaksaa. Se on äijä! Vaikka päällepäin kaikki näyttää sujuvan like in textbooks, merikarhut joutavat vielä kuseen seikkailun aikana. Vedetään viivaa. Tuolta reitti menee. Täältä päästään Uusikaupunkeen. Tämä on ensimmäistä kertaa veneilemässä niin oikeesti. Kyllä mä niin kyydissä olen ollut, en mä ajanut tai en mä mitään merimerkkiä osalta mitään. Mä mulla matruusin kunnossa, se on tärkeää. Kapteenihan on periaatteessa vaan kiiltokuva. Kapteeni on se, kenen tarvii puhaltaa, kun merkkarit tulee, mutta toiset hoitaa sen ajamisen. Niin, kapteeni on periaatteessa se auktoriteetti ja tästä porukasta vähän niinku huono sitä kaikista eniten.
Hienosti lettu menee. Mä olin kanssa täysin alastiekusi. Mut mä olin kyllä istuvalta, että osa... No sitten ei ainakaan. Mä voin laittaa kuva johonkin. Mulla ainakin on sanottu tuolla kalastuspiireissä, että kyllä veneeseen saa vähän kusta. Ota mun kädestä kiinni. Ei Vertsu, olisit tullut... Ota mun kädestä. Sentään pysyt. Vertsu, olisit tullut nyt vaan tähän keulaan istumaan. Hyvä suihku. Mä en tiedä miksi mä kuvaan tätä. Vertsu, mitä me ollaan nyt menty tähän matkaan mennessä? Ollaan menty semmoista 48 solmua, 340 kilsaa. Kuinka sulla oli housta alhaalla? Tää oli toi kansipoika, että Maksun aika oli vai? kiilottavan klapei niin sanotusti. Ei kun mitä nyt teen? Kaputetaan se ratti. Take over! I'm the captain now. Me ollaan sun kohdalla. Santeri! Ei olla liu. Moi Santtu! Täällä ollaan. Onks 15 heppanen? Yrittäkää nyt perään. Pidetään kauan aallossa. Täällä merellä tapaa tuttuja. Anttu, sun tuttu ikkunat talosta. Anttu, opeta mun sian sorpia. En mä osaa. Mitä oi, koko veneilijäkerho on aina sellainen. Mun videot on tunnettu niiden house-tuureista, niin nyt me saadaan yksi lisää. Jos sä voisit vähän siirtyä siitä pois. Eikö Vertsu? Tää on pelkkä työmaa. Kato, tää on komia sänky. On täällä, juu. Kun ei Santeri ole semmoista TikTok-tiliä kuin ne kaikki. Osti asunnon Intiasta 500 €. Nyt mä remontoin siitä asuttavaa. Hei, tuu seuraa mun matkaa. Ekas, purettiin tää koko savupiippu. Asuttava on ehkä vähän nyt liioiteltu, mutta okei. No joo. Massi, voinko mä tulla kuvaamaan sua? Täällä on kunnon lukaali. Täällä on nyt puusee vai? Sä oot tähti. I'm the star. Onko tää aitta? Mä luulen, että tää olisi ollut huussi. Niin mäkin. Tää olisi niinku semmonen HC-huussi. Sulla oli grilli. Heino, puhu jotain, Heino. Sä kuvaat nyt jotain ihan ihme juttua. Luottaa. Se on kun antaa kamera jollekin toiselle, niin tietää, että niitä materiaaleja ei tule käytettyä. Vitsi, toi on pieni kamera. Aika jännä. Miten sitä pystyy... Aurinkorasvaa nenässä. Niin. Kuka menee istumaan keulaan ja kusee niin Se oli hyvä silloin kun tiedätkö, sä vaihdat vaipat. Sä avaat vaipat ja sit sieltä lentää niin sulla naamari. Täällä oli samalla tavalla. Se oli selältä siinä niin keulan päällä roikkos sillä tällainen. Kusi vaan siitä. Se oli hyvä. Voi vapauttaa. Vittu kun ois tullut vastaan jotain porukkaa. Kuvaaks sä meitä? Saakeli sua. Heti kun mulla on se kädessä, niin... Mä tuutun nyt toi... Ihmiset on ihan kiusallisia. Sitten käydään siinä ukissa tankkaamassa ja vaikka syömässä. Okei. Välipala vai kunnon syöminen? Voidaan syödä kunnolla. Voidaan syödä kunnolla. Niin. Ei tiedä mitä Sitten me voidaan mennä sinne Petersenin kaljalle. Just tällä, tää on hyvä, ei! Kyllä tän takia mä palkkasin sun matruusiksi. Nyt nähtiin Santerin saari. Santerin saari 2025! No joo. Hei noin. Mitä me tehdään seuraavaksi? Me mennään nyt Ukiin kaljalle Ja tankkaamaan. tankkaamaan ja syömään. Me käydään pookis, mutta ei ehkä käydä pookis. Ja Santtu luotsaa meidät jonkun matkaa, Mistä luotsaa? koska sillä ei ole mitään muuta kuin aikaa näköjään. Ei 4 ruusua mulla mitään copyrightia anna, koska en mä saa mitään rahaa näistä anyway. En mä kyllä nyt nähdä. Luotsiveneen, jota seurasin, en löytänytkään kotisatamaa. Siinä on 2 puikkoa niitten välistä. Joo. Tuolla. Etelä ja pohjois. Eikö itä ja länsi? Hei! Oli Kiitoksia kiva Santtu. Pistä mökki kuntoon, niin me tullaan siitä seuraavaksi. No niin.
parane olla. Tankkausasema oli aika täynnä jengiä, mut miehistö käski Vertsun ylittää pelkonsa ja parkkeerata sinne, jotta saadaan tankit täyteen. Nyt jatketaan matkaa ruokailuun. En tiedä vielä mitä se tulee olemaan. Seuraava skene tulee luultavasti näyttämään sen. Terhi neitsyt matkaa. Ei. 20 solmua. Terhi neitsyt. 20 solmua. Kamera jossain. Joo. Ihan vitun kova. Buon appetit! Vertsu, ennen kuin sä alat syömään, niin mikä on meidän seuraava kohde? Joppo, Kustavi tai sit Petersen. Pojilla on nyt masut täynnä. Pakko sanoa, että meillä on kyllä pienin paatti koko porukka. Ja matka jatkuu nyt kohti Kustavi. Ei, meillä on pieni Kustavi. Meillä on pienin paatti, kun meillä on pisin reissu. Ja meillä on pisimmät. No. Nyt jatkettiin matkaa ruoan jälkeen. Seuraavaksi on uintivuoro. Enteileekö merimetsojen närhimä saari pahaa? Hei! Hei no katsojat, mennään tiedätkö te mikä on Naantali aurinko? Kattokaa tarkkaan. Kultaiset karvat. Siitä lämmintä! Oi! Otti mun kullistakin. Mitä Massi nyt missaa? Ai lettu tulee kans. Pääseekö täältä ylös nopeasti? Oli muuten lämmintä veti. Se pitää sanoa. Mikä seuraava? Kustavi. Gustav. Tääkin on pittiin kohta. My captain, oh captain. Eteenpäin! Sieltä tulee hei satama pisti. Kapteeni jatkaa niin kovas humalassa, että nyt on joku muun paikka. Sitten otettiin vielä humalaisemmin. Tervetuloa mukaan rantautumaan Gustaviin. Baat on nyt turvallisesti täällä näin Gustavis ja nyt me käydään hakemassa meillä galjaa tossa noin Gustavi paikallisesti ja sit me pistetään vähän rasvaa ja mennään ton noin Naantalliin päin. Onko Massi sulla nyt mitään sanottavaa kameralle? Ei oo kyllä. No keksi jotain. Mitä? Matka meni tosi hyvin. Vertsu tai vähän toi opetelta. Tää on nyt ihan, jos sun mummu kysyisi, että miten matka meni, niin Massi, niin mä käytän tähän niin jotain En mä mielikuvitusta tähän vähän nyt jotain. En mä tiedä. No vitsi, mä nautin, kun mä näen sun kiusaantunut. Mä nautin, kun mä näen Massi niin kiusaantunut. Mä tiputan sut sinne. Maukas kini. Kautteri sai taas siihen. Nyt jatketaan matkaa kohti Petertseniin, mihin Eetu Niskä meidät pakotti. On varmasti ihan ok paikka. Onko? Tää löytyy tuttuja. Tuolta saa ilmasta kaljaa. Ja minähän tunnetusti en kieltäydy ilmaisesta kaljasta. Mut nyt mä menen maksamaan yhdestä. Mä sain ilmaisen kalja ja sikari. Eli oli vörtti. Ei, tommosia päihteitä. Me ei perusteta. 5/5. Me ei perusteta päihteistä. Turha lähteä leikkiin ilman lankaa. Se on just näin. Hei Oskari, millainen reissu sulla on ollut tähän mennessä? No, mulla on ollut jo hyvä reissu. Mä oon tehnyt vähän vatsalihaksia ja... Ei mua kiinnosta semmoset. Mikä on ollut sun tähän mennessä kohokohta? No varmaan kattoo, kun Vertsulta tuli paskat, kun tuli pari aaltoa. Ja sit Eetun piti ottaa vähän rattia siellä pelkäjän paikalta. Ja pelkäjän paikalta me oltiin kaikki siis. Vertsu mukaan lukien. That's a cap. Jumala, kato! Aiotko pistää? Eikö se ole kukkajärvi? Se mikä kukkajärvellä. Ei se ainakaan Lampi. Okei, mikä on ollut reissu huonoin kohta?
Reissun huonoin kohta oli varmaan se, kun mä kutsuin Massiin neitsyksi. Se oli paras kohta. Massi, sä et tiedäkään sitä. Mut se oli kameralla. Ai jaa. Puhun välillä kameralla. Milloin? Mä sanoin, että meillä on neitsyt matka, mutta ei täällä ole yhtään. Sitten mä tajusin, että on täällä lykkää. Sä oot huumori Veikko kyllä. Me ei kukaan kielletä sitä. Entäs yllätyitkö sä, mitä on mielipiteet meidän tosta laivasta? Sulla ei ole tietoa ollut tosiaan meidän laivasta. No sanotaanko nyt vain näin, että noi kysyi tuolle, että te tulitte täältä Terhille. Ja sitten mä sanoin, että no Vertsu omistaa siitä 1/8. Ja ne sanoi, että ai, Vertsu maksoi oikein 50. Ketä nää kaverit oli? Mitä ne vitu kaverit oli? Katanen! Toisia veneitä saa pankista ja toisia saa asenteelle. Et se, et lähtekää itse koittamaan 2-metrisellä veneellä ajaa Raumalta Turku. Miltä tuntuu, että olla seikkailija? Seikkailu. Jotkut ei osaa olla kameraa edes ollenkaan. Ne menee... Se on vähän jännittävää. Jos ei tulisi kysynyt ikinä vaan jotain. No kun mä pelkään, että kaikki kattoo nyt mua YouTubesta. Ei kaikki katso. Tää on niin mä voin luvata sulle, että kaikki ei katso. Koko Suomi näkee. Tää on niin huono kontentti, että mä en ikinä enää kuvaa sitä. Aika kännis. Nyt katsottiin peräalta. Peter Chen on nyt nähty. Nyt jatketaan matkaa. Oletan, että kohti Turkuun, koska kello on nyt 6.38 ja Aika hyvin luestetaan peliä. alkuperäisen suunnitelman mukaan tämä matka kestää noin 4-5 tuntia. Siis 80 tuntia sulla kapulilla. Me ei olla, Joo, kapteen. niin me ei olla ajettu. Näytikö se sitä saakelihaarukkaa taas? Counter. Mut tulee olemaan aika rankka työ editoides näitä. Meren tuolla puolen jossakin sut näen. Copyright strike tulee taas. Siellä mennään vai? Joo. Älä nyt varo nyt, ettei meidän kartta lennä, saatana. Ollaan kusetteella. Rauma. Lähestytään Turkuun. 2 tunnin päästä. Eta 2. Okei, eli ETA Estimated Time of Arrival on edelleen 2 tuntia, eli ei nyt ihan vielä pidätetä hengitys sen kanssa. Mut en mä oikein tiedä enää, mitä mä kuvaisin. Haluuko joku vielä nähdä vähän lisää merta? Suomen vihreä meri! Tossa on tommonen hieno karimerkki. Vertsu, kertoisitko se mulle mitä äsken just tapahtui? Me ajettiin tästä näin. Mukaan on Pien vähän solaa. Niin, syrjäisempää. Aluksi ei siellä ollut mitään kylttiä, sanotaan alkuun heti. Ajettiin eteenpäin ja sit joku pihainen ukkeli lapsias kanssa tuli sen laitunille. En mä tiedä, voi olla, että se kannusti niinku massiverkolla. Se näytti. Joo, ne näytti tolla. Sitten mun kuulot oli kinkkunen tällainen. No me vaan moikataan. Hei! Terhi painoi jotain 25 kun me koitettiin huippuisiin. Anna kun minä selitän. Perhelaiturilla viittoi käsimerkein terhiä hidastamaan, jonka kokeneet merikarhut tulkitsi kannustuksena, totta kai lisäten höyryä entisestään. Perheen isä ei näyttänyt iloiselta. Nyt on selkeästi Turku alkaa lähestyä, kun Maijerin nosturin näkyy. Ehkä Aureliot haukutaan terhiä, ehkä Aureliot rakastetaan terhiä. Pysykää kanavalla, niin te näette sen. Eikö anteeksi videossa. Pysykää videossa, että te näette sen. On tosi Viking Line. Kaipaamani viikinki saapuu. Viking Line Grace. Nyt katsotaan miltä se näyttää Terhin vieressä. Nyt se näyttää pelottavalta. Tää oli hieno reissu.
Mä kyllä kruunaan meidän tuolla. Joo, sieltä heilutellaan. Tuossa oli Iisan kanssa. Iisan kanssa Pannu ei tavannut. Molempi. 045. Joo, vielä olisi ajo kunnos kuule. Siellä näkyy Turku Castle, Turun linna. Mitäs Massilla näyttää? 067. Okei. No niin, nyt saavutaan Aurajokeen. Mä haluan löytää sen kohdan, missä vaiheessa se muuttuu ruskeaksi. Ei oo vielä muuttunut liian ruskeaksi, mutta on se ehkä vähän tollain niinko nuljuuntunut näköinen jo. Ehkä se muuttuu sellainen tasaisen tappavaa tahtiin. Se ottaa kuva Terhistä. Laidoilla on aika paljon ihmisiä. Ihan vitun kringeä on tätä vitun. Nyt me ollaan saavuttu aika pitkälti Turun keskustaan. Vesi on samean ruskeaa. Enää ei merirosvojen tee mieli mennä tonne uimaan. Varmaan vedetään aika viimeisiä tässä. Nyt me hypätään Vertsun kanssa pois paatista ja pojat vetää samaa reittiä takas. Mut ongelma on se, että tää pitää saada täältä jotenkin pois. Jos se pitää viedä huomenna takas Raumalle, koska Vertsulla on vaan 1/8 omistusosuus. Niin mä en kyllä menetä niin paljon. Mitä sä veikkaat, kuinka monta kertaa sä näytit heavy-haarukkaa? No riippuu mitä sä videoklippejä sä käytät. Indeed, kesän lapsi, indeed. No mut sanoin. 47. Ei. Mä veikkaan, että joku 13 tulee, 14 tulee. No se on aika reaalinen. Ihan tyhjä polttoainetankki, et ihme kun ei loppu. Hei, mut hyvin me tänne päästiin. Aika hyvin ajoitettu. Kiitos pojat. Mitä me meni vittu 100 Ja kiitos katsojat. Eli me 4. Vähän reilu 10 litraa. Kyllä mä otan pois. Kapteeni hattu Kyllä mä otan pois. Kyllä mä sittenkin varmaan olen kännissä. Ei, en mä voi tota laittaa tähän. Pidäkö ei ajaa? Mä luulin, että otan ne. Sä pistä senkin ja molemmat menee taajaan pintaan. 2 minuuttia muistikortissa jäljellä vielä. Pistäkää Eurajoki. turvavyön Kauan on pistetty kun... No niin 2 minuuttia keikä, se meni turvavyön laittamiseen. Joo, on meillä vielä 1,5 minuuttia tässä, mutta joo, nyt on Raumalta tai Eurajoelta spesifimmin saavuttu Terhin kanssa neitsyt matkalla Turkuun. Tässä on nyt kaikki matkaan osallistujat. Oli kellään mitään erityistä sanottavaa, että mikä oli perseestä ja mikä oli helvetin hienoa reissus. Siis Mun mielestä helvetin hienoa oli meidän kaikkien fiilikset ja meidän kaikkien... Aikataulu. Perseestä oli ainoastaan se oli, että enemmän maissa maailmasta loppui aina aika kesken. Liikaa asiaa haluaisi tehdä. kokemat vielä. Niin. No ne on joo. Aikataulupaineet ja veneen mitat, niin... Ei. Mainitsemisen arvosta kuitenkin se, että me ei suunniteltu mitään. Ei mitään. Muuta kuin se, että nyt mennään Raumalta kautta Eurajoelta Turkuun. Mut hei, nyt näyttää siltä, että meillä on 20 sekuntia muistikortilla aikaa, niin kiitos jos katsoit. Viimeiset sanat tähän. Kiitos. Suosittelen pitkästi. Merikarhu. Paljon. Suosittelen pitkästi. Noniin, kiitoksia. Pitkästi. Ja näin rakkaat pojan koltiaiset saivat reissun suoritettua ja McDonald'sia massut täyteen. Palataan seuraavaksi Italia-videon parissa, vaikka minä tuskin olen siellä.